koira kalastaa. Onko sillä kuhandaaleri? No mikäs ystävä meillä siellä olisi? No se pääsi irti. Elikkä siinä on nyt taas tämmönen nihontto. Aika pitkä. 11 sentin nihontto. Niin kyllä se siinä iskee. Tuossa olisi voinut vain tuo koukku olla pikkusen pitempi. Että tullut aika tuohon kärkkeen, että olisi vähän sentin pitempi ollut, mutta kyllä se tuohon niin ottaa. Tuos on. Minä olen tässä ihan jalakkaantunut nyt tänne vesiin yllälläni. Niin vesi vähän yllälläni. Niin hyvin se tuosta suupielestä silti tarttu ja eiku uima. Ai kun lähti. Pikkunen haaki. Tuohon otti tuohon 500 TT. On kyllä mitättömän kokoinen kaveri, mutta jonnapäivänä siitäkin tullaan iso. Ahve. Apporre. Sieltähän tuli joo ensimmäinen apporre ja otti tähän swingfishia aikaa syvälle. Apporre vetäis kyllä. Apporre vetäis tuo. Kuhahan siellä. Onko imennyt koko? No onhan se imennyt koko tällin suuhun. Ihan koko tällin osuussa ja nyt mulla on tässä semmonen villikortti miehen. Niin. Tässä nyt iltasyöntiä lähi hakemani. Mä kävin ainakin 10 eri väriä läpi. Kävi vihreät, oranssit, valakoset, violetit. No sitten löin tästä. Swingfishistä, Mikado Swingfishistä, niin tämmösen väri. Vähän kuin villin kortin. Mä sitä koetetaan tuota, niin samaan tien. Runttas kiinni. Ja imi ihan kiduksia. Ihan niinku koko tällin, niin joskus se yllättää vaan tuo, että siitäkin niin näkyy se, että mikä merkitys sillä värillä on. Tuos! On. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä tuolla värillä on älytön merkitys joskus. Se on ihan älytön merkitys joskus, että
Näin kun kaijulakki on kahtanut tuon, niin siinä on kaloja. Siinä on kuhia. Kuhia ja... No, se pies itse irti. Niin. Tosiaan, niin... Kävi älyttömän meren väriä läpi, mutta mikä sinä maksaa? Ja sitten tämän tempasin tämmösen, tämän näköisen kaveri. Joka on nyt ne... Se on vähän tommonen luonnollisen perin, mutta se näyttää kyllä tuossa veessä, kun... Aika hyvältä. Tuo vee alla tuo väri. Se ehkä on tommonen... Mikä se nyt olisi, mutta... Tuossa on semmonen villikortti näköjään, että... Nyt! Nyt on kiinni. Se pari kertaa sinne kävi tärppeimässä ennenkään. Pari kertaa tämä kaveri tärppäs ennenkään. Vaan tarvitaan, että on aika pieni. Pieni on tämäkin, mutta ei se väliä. Hyvältä tuntuu. Sinne vaan uimaan. 3-3-3. 11 senttinen on tämä väri. Värikoodi tälle viilille kortille. Ja minä koitan vielä toisen. Tuomusen vielä. Tuomusia mitä en ole koettanut näin. Swingvissä ne käy vähän tuotestumassa. Onpas pie. Tämäkin on kuhan poikana ihan. Mutta ahnesti on imennyt tämäkin tämä. Ahnesti on imennyt. Se toinen villiväri ei toiminut, mutta sitten vaan takaisin tuos tämä ihmeväri, niin tuossa rupes tapahtumaan. Sieltä on tulossa tuossa seuraava kaveri. Tuo nyt on jo. Paremman kokoinen. Sinne vaan. Sieltä on tulossa tuos kaveri. Sama väri. Edelleen. Villikortti. Villikortti toimii. Menehän villikortti uimaan. Aamusyönti. Eilen illalla mihinkä jäättiin, niin aamulla jatketaan. Semmosella pielessä tämä kuha näyttää olevan. Siellä on ihan sama väri nyt tuossa. Kerran. Kuhaako se siellä on? Onko se kuha siellä? Oh. Ja sama väri tuossa. Tämä... Mikä tämä onkka? Nimeltä, mutta... Swingfish. Mikado Swingfish ja tuo väri. Mikä tässä nyt on harmi, niin tämä väri on poistuva. Tai tämä väri kuin tämä jiki. Tämä on poistuva tuolta Mikadolta tuolta. Ne poistavat tämä Swingfishin kokoon.
tuos. Hyvä isä tämmösen poistavat valikoimasta. Sillä on kuhaa kiinni tuos ja meidän verkosta sua vielä tätä väriä ja nimittäin itekin ehkä ottaa tätä jonkun pussi, että pakkohan tätä nyt on pakki. Pakkohan tätä nyt on pakkiin ottoku. Tämmönen väri kuitenkin kyssessä. Ja jikini. Oho! Joka toimii. Kuhalle näin. Joo, lopetellaan tämä jakso tähän ja kyllä sinä olisi vieläkin jatkunut nyt aamusta, mutta pikkusen on jikikki tuosta piästä. Ei, tämä on tieltä ihan ehjä, että tuossa nyt on vähän heikon kulunut tuosta kärkiosasta, mutta se on tuo koukku sitä kuluttanut. Lopetellaan pikkuhiljaa jo tämänkertainen jakso tähän ja tosiaan siinä on Willi Kortti Swingbeatsistä ja näin poispäin ja siinä vieläkin näpyjä kävi, mutta nyt pitää lähteä töihin ja näin poispäin, mutta lopetellaan tämä jakso, kuhajakso tähän ja jatketaan ensi jakson parissa, ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin. OneYear.fi Spin Tube Mikado.